Suuri päivä koittaa. Pojillamme on edessään ratkaiseva ottelu, jonka häviäjälle koko turnaus on ohi. Espoo Blues Select vastaan NHL-joukkue Montreal Canadiensin juniorit. What ice hockey means to Canadian, that's very simple. It means everything. There is nothing else. The reason is there is no other sport. There is some sport, like in Finland. I mean, there is soccer, there is baseball, but it's not, hockey. Hockey, it's a religion. Pukukopissa ei ylimääräisiä huudella. Kaikki ymmärtävät, että nyt on tosi kyseessä. I heard somebody said that when there's very important game with the Montreal Canadiens, you can know just by the people in the street or people on the highway. There's not many people. People are watching the games. Molemmat joukkueet uhkuvat voiton tahtoa areenalle astellessaan. Edessä on kuolemanottelu. Peli alkaa. Canadiens aloittaa vahvasti ja peli siirtyy heti Bluesin päätyyn. Ja vain puoli minuuttia aloituksesta Montreal Canadiens johtaa matsia 1-0. Painajainen jatkuu. Blues vaikuttaa olevan aivan jäässä. 2,5 minuutin kohdalla Montreal iskee taululle lukemat 2-0. Heti toisen erän alussa Montrealin läpiajo onnistuu jälleen ja peli on lohduttomat 3-0. Toivo alkaa jo hiipua Bluesin aitiossa. Mutta Blues ei luovuta. Se nousee ja iskee kavennuksen. Toivo herää. Peliä on kuitenkin vielä puolet jäljellä. Tilanne 3-1, eli vain 2 maalin ero. Montreal Canadiens ei anna armoa. Peli vaihtuu 4-1. Blues juoksee perässä 4-2. Montreal antaa maalitykkynsä puhua jälleen kerran ja peli 5-2. Raivoisasti perässä kirivä Blues takoo vielä yhden maalin, mutta kiri tulee aivan liian myöhään. Peli päättyy lukemiin 5-3. Poikiemme unelma on murskana. PV-turnaus on heidän osaltaan ohi. 3 tehtyä maalia kertoo, että kaikki mahdollisuudet voittoon olisi ollut. Mutta joukkue heräsi peliin aivan liian myöhään. Se ei ole mitään muuta. Me ollaan fyysisesti pikkusen takamatkalla niin kuin koon
ehkä voiman. Ja näkyy myös luisteluvoimana siinä, ollaan takamatkalla. Muuten ei niinku mitään. Se, että miksi ne voitti, niin kyllä ne vaan henkisesti niinku pystyy tuon homman klaraamaan ihan eri tavalla. En mä ymmärrä niinku miksi suomalainen pelaaja lapasoituu aina tässä niinku tavallaan tärkeä peli, eikä me sitä korostettu. Me tehtiin kaikkemme, oli ruokailut, kaikki ajatukset viimeisen päälle. Täällä on huolto, hoitanut kopit, nimet, kaikki. Kuljetukset, kaikki toimi. Et me oltais niinku parhaimmillaan. Mut ei näköjään oltu. Et joku takalukko. Ootte sitten nähnyt yhtään vastustajan joukkuetta, että ne jännittäis täällä? Kuka on nähnyt jännittävän pelaajan? No, jännitittekö te? Mikä siinä on? Myöntääks joku, että jännittää? Ja peli meni sen takia. Ei se kuulu tähän. Lätkään, ei se ole mikään. Se on just se tekosyy, että jännitettiin tai jotain muuta. Se ei vaan nyt tällä kertaa niin lähtenyt. Tietenkin pitää harmittaa, tai toivon, että kaikki ei harmittaa ainakin vähän aikaa. Vaikka turnaus on ohi, niin elämä ja pelit jatkuvat. Edessä on 3 matsia NHL-joukkueita vastaan, joita luotsaavat todelliset NHL-superstarat. Seuraavana vuorossa komea joukko vastustajia Pittsburgh Penguins, St. Louis Blues ja LA Kings.